Kihlajanmäki, Kaima poika. Kyseessä. Ja nouseeko sieltä Salonen nelospaikalle? Ei nouse, sen sijaan Tero Helenius ottaa nelospaikan haltuunsa. Ja kyllä haastetaan Heleniusta monella suudalta Salosen Juha Miton paikalla. Eikä pääse Helenius helpolla tässäkään. Kihlajanmäki siellä menee omiinsa ja vetäsee kaksi ohi. Näin menee Helenius kolmospaikalle. Ja nelospaikalle tässä vaiheessa menee Honda-kuljettaja Salonen. Ja samantien Salonenkin karkaa. Ja nyt on levottomana Fiat 600. Ja nyt kävi munkki. Ja se kävi nimenomaan Makuan kuljettajalle. Vaan ei käy enää. Sieltä tulee takaa kuljettaja. Ja se on 112 voitto asti. Voitto on jatkoista kolmas. Nyt ollaan nelospaikalla. Ja se on jatkopaikka. Tosin ei Nuolasta vielä ne kotipahtaa sanansa on sanottavana vielä Kihlajanmäen Terolla, joka ei varmaan hevin ole suostu tähän tilanteeseen. Vastainen numero 115 jatkaa kapinoita. Se voidaan jo puolittain luvata. Nyt se luvataan 100 varmasti 155. Salonen jatkaa 170 Helenius.